Diplomi-insinööri. No, sinähän tiedät diplomi-insinöörit. Iloisen teekkarin kauhea kohtalo. Kaavoihinsa kangistunut nukkavirru polo. Jos mä saan esitellä mun uusimmat teoriani, niin mielenkiintoisin, ehkä kaikkein ainutlaatuisin, mitä mä oon saanut aikaan, on tää uusi keksintä. Kun painaa vihreät nappulaa, niin tää punainen jää täysin käyttämättä. Tai se toinen malli, elämästä vieraantunut jäykkäniska, jonka puku istuu desimaalin tarkkuudella, mutta sen alla ei sykin mikään. Selkärangasta paljastuisi röntgenissä oiva rautakanki. No hei. Kuule, vieläkö sä rakastat mua? Tja, tällaistakin problematiikkaa voidaan varmasti parhaiten ilmentää graafisella esityksellä. Luo tässä tämmönen iltoheitin ja itse asiassa mulla on tuossa nyt sattumoisin mukana niin tästä teemasta. Mutta tämähän on myytti, jonka me kuoppaamme nyt, sillä se on aikansa elänyt. Diplomi-insinööri. Tiedätkö sinä diplomi-insinööreistä? Siis tämä dynaaminen ihminen, joka kehittelee koko ajan jotakin uutta. Aina vähän aikaansa edellä. Diplomi-insinöörien työ näkyy sinunkin jokapäiväisessä elämässäsi. Valona sinun lampussasi, lämpönä sinun kotonasi. Joku on keksinyt sinun mikrosi ja stereosi ja kehittelee koko ajan parempia malleja. Diplomi-insinööri on laskenut, miten metrokäytävä räjäytetään, ettei koko kaupunki luhistu. Miten Ruotsinlaivan tutkan tulee toimia. Miten sinun tomaattiketsupisi pakataan, ettei sose pullossa homehdu. Diplomi-insinöörit tekevät sinun elämäsi mukavammaksi ja turvallisemmaksi. Ei ole tyypillistä diplomi-insinööriä. He ovat kaikki yksilöitä. Ja he toimivat niin monella alalla, ette tarvaisikaan. Diplomi-insinöörien työt eivät lopu koskaan kesken. Biotekniikka on hyvin mielenkiintoinen ja elämänläheinen tieteen ala, jossa luonto ja tekniikka yhdistyvät. Me olemme oppineet hyödyntämään silmälle näkymättömiä mikrobeja vähän samaan tapaan kuin ihmiset oppivat aikanaan käyttämään kotieläimiä. Osa biotekniikkaa on geeniteknologia, joka varmasti avaa hurjia tulevaisuuden visioita. Elektroniikkainsinöörin ammatti on hyvin luova, koska me luodaan jatkuvasti uutta sellaista, mitä ei ole aikaisemmin ollut olemassakaan. Suunnitteluinsinöörin hommassa on perspiraation lisäksi hyvin paljon inspiraatiota. Ja se näkyy muun muassa siinä, että suunnittelijoiden joukossa on paljon tällaisia virtuoosityyppejä tai taiteilijoita, joilla on selvä käsitys siitä, että miten he haluaa asiat tehdä. Ja sitten tämä ympäristö kyllä suo aika lailla vapauksia itsensä toteuttamiseen. Sähkön perusolemustahan ei tunneta. Ja yhtä hyvin kun kysyy, että mitä sähkö on, niin voisi kysyä, että mikä on elämän tarkoitus. Mutta ennen kuin sinä voit ruveta tekniikan virtuosiksi ja tulevaisuuden haastajaksi, sinun on opiskeltava vähän lisää. Silloin sinun valintasi on teknillinen korkeakoulu. Helsinki, Turku, Tampere, Oulu tai Lappeenranta. Miten sinulle vain sopii. Teknillisestä korkeakoulusta sinä saat työkalut toteuttaa asioita. Kiinnostipa sinua sitten elektroniikka, prosessiteollisuus, maanmittaus, kallion rakentaminen, sähköala, biotekniikka, puun jalostus, offshore tai automaatiotekniikka, arkkitehtuuri, ydinteknologia tai avaruusteknologia. Ihme on, jos et sinä teknillisestä korkeakoulusta löydä alaasi. Kerropa sinä, opiskelijapoika, miksi pitäisi ryhtyä teekkariksi? Mä opiskelen kallionrakennustekniikkaa, koska kun mä jotain teen, niin mä tykkään, että kivi lentää. Näissä hommissa käytetään aina kovia ja suunnittelu on hyvin tärkeää
suunnittelu pitää tehdä oikein, nimittäin jos konsultoi väärin, niin siinä voi olla seurauksena hiippakunnan vaihto. Ja sitten tämä materiaali, jos ajatellaan mitä tässä räjäytetään, niin se on todella kalliota luonnonmateriaalia ja siinä voi käydä sillä lailla, että käy hassusti, jos ei tee oikeastaan hommaa. Jonkinlaista romantiikkaa tähän koko ajan myös sisältyy ainakin minun mielestä. Mutta miksi pitikään ryhtyä teekkariksi? Mikään ei ole niin viisas kuin insinööri. No niin, jos siis sinun rakkautesi kasvaisi suhteessa saamani vastarakkaasi sinun puoleltasi, kun mä tunnen hyökyn määrään, niin no nyt me tarvitaan tässä kylläkin siis kaavakuva. Mutta olisiko muitakin syitä ryhtyä teekkariksi? No teekkarina sun musiikkimakus kehittyy ja opit tuntemaan uudempaa ranskalaista torvimusiikkia. Mitä sanoo maanmittausinsinööri? Perustelehan uravalintasi. Tämä maanmittausala on luovaa työtä, haastavaa työtä. Uusia kaavoja, suunnitelmia ympäristöstä tarvitaan koko aika ja uusia karttoja täytyy niiden myötä tehdä myöskin koko ajan. Minusta tämä maanmittausala edustaa tämmöistä pehmeää teknologiaa parhaimmillaan. Tässä saa olla kumminkin tekemisissä luonnon ja ympäristön kanssa päivittäin. Tämä ammatti tarjoaa oikeastaan aika hyvät mahdollisuudet ihan ulkomaillakin työskentelyyn. Mä olen itse lähdössä tässä ihan lähiaikoina Egyptiin vuodeksi tämmöisen kehitysapuprojektin asiantuntijatehtäviin. Kannattaa muistaa, että teekkarit ovat haluttua työvoimaa. Voit opiskella, tienata rahaa ja päästä konkreettisesti työelämään myös kiinni. Teollisuudessa on jatkuva pula diplomityöntekijöistä. Ja kun valmistut, kaikki tiet suunnittelusta markkinointiin ja yritysjohtoon ovat avoimet sinulle. Mutta olisiko muitakin syitä ryhtyä teekkariksi? No esimerkiksi täällä Espoon Otaniemessä sua kunnioitetaan niin paljon, että suodattaa täällä oma TV-yhtiö. Otaniemi Underground Broadcasting System. Nimeni on Keke Ruuspö, syntynyt 6.12.42, kengän numero 41 ja hyvää kesää kaikille Ota TV:n katsojille. Herra presidentti. Sinun tuttava piirisikin laajenee mukavasti. Eivätkä ne tulevat työt ole ollenkaan hullumpia. Prosessitekniikka on hyvä valinta silloin, kun on selvinnyt, että tekniikka kiinnostaa. Mutta ei ole tiedossa sen, että mikä tekniikan ala. Ja silloin prosessitekniikka erittäin monipuolisena koulutusvaihtoehtona antaa hyvät lähtökohdat oikeastaan mihin vaan. Prosessipuolelta voi valmistua metallurgiksi tai puu- ja paperijalostusinsinööriksi tai tutkijaksi tai markkinoijaksi. Eli koulutus antaa paljon tietoa. Vähän erikoistietoa, mutta paljon perustietoa ja sen takia jättää tulevaisuuden tärkeät ratkaisut työelämän kokemuksen muovattaviksi. Korkeakouluarkkitehti on verrattavissa diplomi-insinöörin, vaikkei semmoista nimikettä kuin diplomi-arkkitehti ole olemassakaan. Korkeakouluarkkitehti tekee muun muassa kaupunkisuunnitelmia ja niistä eräs malli on tässä takana. Tässä kaupunkisuunnittelussa mielenkiintoisinta minusta on nähdä se, kuinka suunnitelmat toteutuu luonnossa. Siinä 15-20 vuoden kuluessa paikalla on sitten uusi kaupunginosa.
Ja mielenkiintoista on muistella, kuinka se kaikki sitten aikoinaan alkoi. Siis, miksi pitäisi ryhtyä teekkariksi? Ainoastaan tulemalla teekkariksi voi tulla diplomi-insinööriksi, mutta siitä huolimatta ei niin monta hyvää syytä tulla teekkariksi, että se kannattaa. No diplomi-insinöörinä ei joudu tekemään tylsiä töitä. Hän pääsee kivoihin hommiin. Teekkarina pääsee intiimiin kosketukseen vastakkaisen sukupuolen kanssa, ainakin kerran vuodessa. Lukemat tuolta. Pidätkö sanoa, että maailman piuhannus on pikkasen kieltä. Ja nyt sitten tuossa prokirjana voidaan hittaa tämä noin tuolla lailla. Ja siihen kysymykseen, mistä te lähditte, rakastanko, niin tuosta sä näet selvästi, että rakastan erittäin kovasti. Voi kuulkaa. Tietäni. Mutta miksi pitäisi ryhtyä